Taas. Viikko on kulunut viime kerrasta ja... Garbages. Onks siinä kaikki? Tätä mä en halua laittaa. Tai mä voisin kyllä laittaa tuolla. Joo, näin mä teen. Törkästi palaksi, mutta silti. Ja taas mulla jäi Steam. No. Onneksi se ei maailmaa kaada. Kunhan nyt kukaan ei ole kirjoittelemaan vaan mitään. Kaikki on ihan hyvin. Miksi ei kaappia saa auki? Murmur. Sinne ei päästä. Pidäs mä mennä veteen vai? Ei vittu. Mä en halua. Älyt vaan. Aikoinaan Mad TV:ssä oli muistaakseni sketsi I don't wanna. Ja mä annan tätä läpi. Eikä ole. Joo, mä haluan tapettua nää äsken, sit mä näen tänne. Onks täs mitään? Ei. Joo, tuo. Mitäs nää? Täällä on joku salari. Tässä on joku salari, koska... Oliks tää nyt se oikea lehti? No, katsotaan mitä täällä on. Tuossa on sähköä. Okei. Otetaan sähköpitto. Noin. Ähä. Arvasin. Tuli meidän pähkikin sitä varten, että joku menee siihen sähköön kumminkin. Okei, tässä on armoria. Mitä muuta täällä on? Käytävä. Otetaan nää olopissa. Okei, eli täälläkin sit oikea suunta. Ei se mitään. Ja. Sinnekin ei mukaan päässä. No ei näkö. Selvä. Asiat tuli harvinaisen selväksi. Mitäs täällä on? Sinnekään ei pääse. Miksi ei? Okei, okay. No mennään tänne päin sitten. Aha, täällä. Tää on vieläkin evakuoitumassa täältä. Syytä en tiedä. Ei jää aina mulle päätä, vaan pää, mikä ampuu. Tuo kaks. No. Et sä voi nähdä mua. En ois tarvinnut meripäkkiä ottaa, mutta otinpa kummaa. Mistä sä mun selkää homma tulit? Heitä homma volttia sille. Vai miten se meni? En vaihda. En vaihda. Saulut voin ottaa.
se viesti. Oi voi. Ah, enää kotittaa. Se on kevät tulossa, sen huomaa siitä, kun tiet pöllyä, niin mä oon perkuleesti. Jaha. Mitäs tosta meni päkki? Pääsis vähän nakuttelee. Oho. Äiti tässä on jumeen. Oho, tässä on tommonen. Sarja tuli. Tää on vähän joku auki. CS:ssä vissiinkin. Tai Sigi. Tuo on armoria. Missä? Siellä. Hyvä. Näistä on joku kaksi tyyppiä. What the fuck? Ja tähän väliin. Nyt sikä sä oot, mä en näe sitä ollenkaan siellä. Vittu kun ei osu. Panoksia! Okei, no mitä sitten? Paljon tässä oli panoksia. Siinä ei paljon ole. Ei se mitään, mennään täällä kumminkin. Aha! Toivottavasti se oli joku, joka räjähti. Se oli misklikki vielä se. Ei näy ketään. Ei näy ketään.
Nyt, ei vittu, se oli räjähtynyt. Oh god. Kuinka vitun pitkällä mä oon? Ei helvetti. No ei se mitään, juostaa uudestaan. Tässähän me ollaan vieressä. Sitä asetta mä en ehkä aloita ollaskaan, koska on näin hyvä tilanteet näissä. Tässä nyt ei oo. Meillä on hikka tuli. Tuo. Mä huomasit mut. Ohi meni, hähähää. Tuu hakemaan. Come and get it, boys. Saatiin pois. Mitähän ei nyt ollut kun ne kaksi alkuun, mutta sit tulee se heko. Seivataan tähän. Ei tarvitse vähän aikaa jatkamaan. No, nyt kovin häävi tilanne on, mutta... Ei se mitään, niitä mennään mitä on. Tuntuu, että tuolla on joku. Mikä mun tappi tossa on? Mitä ei tää tossa on? Aha, määrä nappi. Tota on pitkä. Joo. Voinko heittää, että nappi? Wow. Saatana, kun tulee kipäätä. Ei vittu. Ah,
Ei vaan menkää. Tästä voi lähteä se jatkaa seuraavalla kerralla. Kiitos kun katsoitte. Palataan tohon vielä. Kiitos kun katsoitte. Ensi kerralla hoidetaan toi paikka kuntoon. Palataan ensi kerralla. Se on Mortenkin.